Huomenta kanat. Et tulee vähän namuja teillä. Moi Pulla. Moi kanat. Moi. Hei, teidän ampuna on tuolla sitten kohta. Mutta vaan käyn ikkunalla. Varo Pulla. Aina menee jotain. Vaikka on sokeri. Hei, et kiusaa. Mä näytän tämän pizzan pois. Ja kaadan nää tänne. Mitäs teillä on tuolla? Teillä on 3 etanaa ja sitten yhden persen toukka. Eiku, se on tossa. Oikeastaan sinä olet muumi. Ja mulla ei mitään muuta enää. Kyllä. Hei. Et ole tommonen. Näin mä työn taakse. Syömään. Tuo vaan Pulla. Tule vaan. Hei, nyt Maijan on tuo täällä. Joo. Edes nyt siitä. Niin, katsotaan vaan. Siellä on tokko. Siellä on tokko. Ei siellä ole. Mun pitää saada nyt nää tuonne sisään. Eka. Kesäis ne muninut. 1 muna. Ja kaka. Onko se muni tässä? Miksi sä munimaan? Mä en pitää sun munan. Ottaa jonkun munan tuolla niin vähän aikaa. Niin mä en mene eri huoneeseen. Hyvä Pulla. Hyvä Pulla. Hyvä. Jos haluat nähdä mitä ne kannat muniin, niin se on musta aika lailla tämmöstä. Menee vaan tänne makaamaan. Ja sitten yleensä ne muut kanat siinä joukossa. Hei. Tänne päin. Ottakaa hetki. Tuossa. Eli niinku sinne niinku hurraa se kukka munii. Niin sitten ne jälkeen hurraa.